Hokuto Manga-piirustuskilpailu julkistettiin toukokuussa 2006. Otavan kilpailussa oli ideana hakea uutta, omaperäistä, suomalaista mangatyylistä sarjakuvaa. Niin, että se oli aivan siinä viime hetkillä, kun niitä rupesi sitten tulvimaan sinne Otavaan näitä teoksia. Ja marraskuun puolivälissä huomattiin, että sitten se pino on noin 400 kokoinen. Itse asiassa se ei ollut pino, se oli aika monta kassia. Tässä on 400 uutta ennennäkemätöntä sarjakuvaa luettavaksi. Ei se ole hirveän huono lähtökohta. Mutta minä voisin olettaa, että tämä jossain määrin nähtiin myöskin Otavalla tämä koko buumi. Pandoran lippaan avaus vai mitä tässä sitten kävikään. Mutta me kuulemme heiltä sitten suoraan. Eli tässä on Tiina Palokoski ja Tiina Eskola, jotka sitten kertovat, miten Otava koki tämän kauhistuksen. Huomenta kaikille myös Otavan puolesta. Minä ja tässä vieressä seisovat Tiina Palokoski edustimme yhdessä Kati Kauppilan kanssa Otavaa tuomaristossa. Koko Hokuto Manga-kilpailu lähti liikkeelle Otavan tarpeesta saada kontakti uuteen manga-sukupolveen, jota muuten olisi voinut olla vaikea tavoittaa. Lopputulokseen olemme enemmän kuin tyytyväisiä. Kilpailuun otettiin laajalti osaa ja se poiki lukuisia arvokkaita kontakteja, joista syntyy varmasti kaikenlaista mielenkiintoista julkaistavaa. Eikä tietenkään sovi unohtaa itse pääasiaa, näitä kahta Hokuto Manga-järkälettä, joita tänään juhlimme. Ja tässä välissä kannattaa varmasti mainita, että Hokuto Mangaa saa ostaa festareilta, valjosarjojen ja Rosebudin myyntipisteistä, joissa sitä myydään tarjoushintaan 12,5 euroa. Ja heti alkuviikosta sitä saa myös hyvin varustetuista kirjakaupoista noin 15 eurolla. Ja se, mitä tässä lavalla näkyy, niin kun alkaen minusta ja päättyen sinne Tiinaan, se on se, miltä Hokuto Manga pitkälti näyttää. Kaikki eivät ole saman pituisia, kaikilla ei ole samanväriset hiukset. Se myös tarkoittaa, että ne teokset eivät kaikki ole saman näköisiä. Tämä on sellainen eräänlainen yllätyspaketti, jota voisi vaikkapa ajatella. Mä oon Petra Nalkon, ehkä ihmiset tuntee paremmin Peutana. Mä oon nyt 18-vuotias ja mä piirsin ton Cafe Inspiration-sarjakuvan. Mä rupesin tekemään sellaista helvetin eeppistä jättiläissarjasta aluksi. Sitten mä menin sen roskiin, mulla oli 3 päivää aikaa. Sitten mä rupesin piirtämään tätä hirveässä krapulassa. Siitä tuli oikeasti ihan hyvä. Siis mä vedin vaan niinku kahvia, energiajuomaa, valvoin yöt ja hirveätä settiä tuli. Mut okei, 10 sivua 3 yössä. Mä oon Jesse Harjunen, Snow Samurain piirtäjä. Mä tuun Kurikasta ja on 18 vuotta. Ja se oli mielenkiintoista piirtää luminen tarina keskellä kesää. Testi. Toikan Päivi tässä terve. Tunnetaan netissä nimimerkillä Tups. Tuli räpellettyä semmonen tuotos otsikolla Ansa. Siinä on homoja. Ja se on Hokuto Mangan volyymissa 2. Siinä oranssikantisessa. Eli jos teillä ei ole varaa ostaa kumpaakin kirjaa, niin sitten se oranssi all the way. Kiitoksia paljon ja suuret aplodit Hokuto Manga-tiimille.